pitkästä aikaa. Mä en enää osaa olla kameran eessä, koska mä en oo kuvannut varmaan lähes kuukauteen videoit. Tai siis mä oon kuvannut, mutta mä en oo julkaissut niitä. Joten mä en oo tehnyt tällaista niinku introvideoa yli kuukauteen ja tää on tosi omituista. Anyways, mä näytän tässä videossa mun joulukuun lempparit ja niitä ei oo niin paljon, mut silti mä halusin näyttää teille. Ensimmäinen lemppari on tämä mekko tässä mun päällä, eli siis tää on oikeesti mekko eikä paita. Ja tää mekko on ostettu Big Boxista, maksoi 25 euroa ja näitä saa aika monessa eri värissä. Ja mä tykkään tästä sen takia todella paljon, koska tää on ensinnäkin super mukava. Sitten tää on myös todella yksinkertainen tää mekko, että tätä ei tarvii käyttää minään juhlapäivänä, vaan voi käyttää ihan arkipäivänäkin. Mulla oli tää mekko päällä uutena vuotena, eikä mun tarvinnut pelätä sitä, että mun mekko nousee ylös tai että liian iso kaula-aukko tissit näkyy tai mitään, vaan tää on oikeesti aivan täydellinen. Seuraava lemppari on tämä kello tässä näin, eli Daniel Wellingtonin kello. Ja mä tykkään tästä kellosta ihan hirveesti. Mä en osaa kyllä käyttää kelloa, mä koko ajan katson edelleenkin kännykästä aikaa, vaikka mulla on kello kädessä. Mutta tää kello on todella tyylikäs mun mielestä. Tää sopii niinku kaikkiin asuihin, esim. Nytkin tää sopii tosi hyvin tän mekon kanssa. Ja mä tykkään, kun tässä on nää kellonajat tavallaan niinku timanttisina. Ja tän rannekkeen voi vaihtaa, eli mä tilasin tän tällaisen mustana. Mustaa nahkaa, mutta tän saa esim. Tumman, ruskeena, kangas sellaisena. Ja tän voi vaihtaa, jos haluu. Ja tän kello-osankin voi vaihtaa kultaiseksi. Ei kun siis, nyt mulla on tavallaan niinku kultaisen värinen, mutta tän saa hopeiseksi, jos haluu. Mulla on itse asiassa teille alennuskoodi tuolla infoboksissa, jos te haluatte saada 15% alennuksen, mikä on aika iso, sillä nää kellot maksaa aika paljon. Eli jos sä ostat kello ja käytät sitä mun alennuskoodia, niin siitä saa about 20 euroa alennusta. Seuraavana lempparina on ollut tämä väritys. Kynäpaketti. Mä sain tän joululahjaksi mun vanhemmilta, sillä mä olin toivonut tätä todella kauan. Ja tässä on siis 72 värikynää, eli ihan hirveästi värivaihtoehtoa. Ja nää on itse asiassa vesiliukosia, mikä on mun mielestä tosi siistiä. Mulla on ollut ennenkin tällaiset, mutta ne on jo loppunut. Ja sitten, no värivaihtoehtoa on tosi paljon ja sit näitä on tosi helppo terottaa ja näitä on helppo käyttää. Nää kynät on kyllä aika kalliit, mutta nää on todellakin sen arvoset, jos niinku tykkää piirtää ja värittää. Ja esimerkiksi mä siis ostin syksyllä tällaisen mandala-värityskirjan, niin sen takia mä toivoin tota kynäpakettia, sillä mä oon väritellyt vähän sen. Tässä on mun väritys. Ja tässä on mun pikkusiskon väritys ja mä en oo kyllä sen enempää väritellyt, mutta mä aion värittää, koska tässä on niin kivoja kuvioita tässä mandala-värityskirjassa. Ihan viimeinen lempparina on ollut biisi ja se on Justin Bieberin Love Yourself. Ja mä tykkään siitä biisistä oikeesti todella paljon. Mä pystyn kuunnella sitä oikeesti non-stoppia. Tiedättekö, kun YouTubessa on sellaisia videoit, että on niinku biisi, joka kestää tunnin verran, eli siis se soi koko ajan loopilla, niin mä pystyn kuunnella tätä biisiä vaikka 3 tuntia putkeen ja kuunnella uudestaan, koska se on tosi hyvä. Tässä oli sitten mun joulukuun lempparit ja kertokaa te teidän lempparit tonne kommenttiboksiin. Ja me nähdään sitten ensi videossa. Adios! How you kiss, you know.